oikeesti. Miten sä... Tai kerro toisten, nyt on kiire. Joko sulla on hauskaa? Nyt paras päivä alkaa. Älä stressaa, vaikkei vielä oliskaan. Tää kyyti ei koskaan lakkaa. Me tehdään kaikkemme, että täällä viihtyis. En ymmärrä miksi kukaan häipyis. Mikä nyt järkyttää? Sovelletaan, joko hyvyttää. Nyt me nousta valtaan. Anteeksi jos sä säikyt. Metropolialue kuuluu meillekin. Winkerson hei, taas äsken linnasta pääsin. Paikan päälle reporteriksi saman tein lähdin. Robotit on irrallaan, siis parasta paeta. Muuten hauskaa pitämään joudutte pakolla. Ei sulle käy miten